Siunatut ihmiset, kuinka upea päivä täällä tänään. Liittyen tähän keskusteluun, joka meillä on ollut radiossa tänään pyhityksestä, yksi asia, joka tuli selvästi esiin, on se, että Herra suoraan alusta alkaen, sieltä Edenin lankeamuksesta saakka, Herra oli tarkoittanut, että seurakunta, että ihmiskunta, te, jotka olette nyt kuulolla ja kuuntelette minua, että ihmiskunta pyhitettäisiin täysin kaikkivaltiaan Jumalan valtakuntaa varten taivaassa, ja ei ole parempaa aikaa seurakunnan historiassa, milloin puhua tästä keskustelusta ja keskustella pyhittäytymisestä, pyhityksestä kristillisessä elämässä, oli suuri keskustelu, joka tapahtui toissa päivänä, mutta haluan nyt tuoda tämän Jumalan alkuperäisen suunnitelman kuvan liittyen pyhitykseen. On todella selvää, kun luet Raamattua. Ensimmäisestä Mooseksen kirjasta aina ilmestyskirjan loppuun saakka, että Herra on asettanut ihmiskunnan lunastuksen hyvin keskiöön tuota keskustelua. Ja voit myös nähdä, että tämä koko spektrum ensimmäisestä Mooseksen kirjasta aina ilmestyskirjaan saakka on itse asiassa profetaalinen Jumalan aikajana. Se asettaa aikajanan, jona tietyt asiat tapahtuisivat, jonka Herra Jehova itse asettaisi. Joten tässä aikajanalla ensimmäisestä Mooseksen kirjasta aina ilmestyskirjaan saakka ihmissielujen pyhityksen ja lunastuksen agenda on absoluuttisen selvä. Ja näette sillä profetaalisella aikajanalla aina ensimmäisestä Mooseksen kirjasta lähtien aina ilmestyskirjan loppuun saakka. Näette ne eri vierailut aina tähän hetkeen saakka, kun Herra julistaa Messiaan loisteliasta tulemusta. Joten siksi sanon, että ei ole parempaa aikaa tälle keskustelulle aiheesta uskovan pyhitys, kristityn Jumalan luodun pyhitys. Tämä on paras hetki sille keskustelulle, kun Messiaan tulemuksen julistus tapahtuu. Ja näemme hyvin selvästi, että ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 14, jos menet lukuun 12, niin näet, että Herra puhuttelee yhtä päähenkilöä, toimijaa Raamatussa, joka on Abraham. Ja Herra puhuttelee häntä hyvin väkevällä tavalla liittyen tähän ihmiskunnan pyhitykseen ja lunastukseen. Joten, jos katsot Abrahamin elämää tässä keskustelussa liittyen pyhitykseen, niin voit nähdä, että Herra todella aloitti hyvin aikaisin suunnittelemaan sitä, että kuinka hän tulisi lunastamaan hänen omat ihmisensä sen lankeamuksen jälkeen ja kuinka hän pyhittäisi heidät ja oikeuttaisi heidät, Roomalaiskirje 5:9, valmistautuessa taivaan loisteliasta valtakultaa varten. Mutta tarkastellen esimerkiksi Abrahamin elämää tässä keskustelussa, on hyvin selvää nähdä Jumalan sydämen missio ja tahto siinä, että hän haluaa lunastaa ja pyhittää kaikki ihmiset, jotka alistuvat hänen lunastussuunnitelmalleen. Abrahamin elämä on täysin Jumalan lupauksen ylläpitämä. Joten tämä on se, mistä ihmiskunnan lunastus- ja pyhityssuunnitelma alkaa, kun nyt Herra puhuttelee Abrahamia. Ja se keskustelu Abrahamin kanssa, jos katsot koko elämää, Abrahamin elämää, niin se todella pohjautuu siihen lupaukseen. Jumalan lupaukseen. Jumalan lupaukseen. Ja tuo lupaus on pohjimmiltaan Jumalan suunnitelman esille tuominen ihmisen pyhittämiseksi, pyhitykseksi, Jumalan vapautus- ja lunastussuunnitelma ihmiskunnalle. Ja tämä on se keskustelu, joka on ollut meneillään täällä siinä Salan räjähdyskonferenssissa,
joka tapahtui täällä maanantaina, kun täällä oli koolla yli 300 vanhempaa arkkipiispaa ja toisia arkkipiispoja, vara-arkkipiispoja, vanhempia piispoja, vanhempia aluevalvojia, vanhempia pastoreita ja monia muita ihmisiä, jotka olivat etuoikeutettu tulemaan mukaan tähän keskusteluun. Mutta sanon, että Herra on tehnyt sen hyvin selväksi tässä keskustelussa ihmisen kanssa, että langenneen ihmisen lunastus sen keskiössä, keskustelun keskiössä ja ihmiskunnan välillä, Jumalan tarkoitus oli lunastaa, vapahtaa langennut ihminen. Voimme ottaa esimerkin Abrahamin elämästä. Näette, että hänen koko elämänsä pohjautuu täysin Jumalan lupaukseen. Se lupaus, jonka Jumala tekee, hän lupaa hänelle, Abrahamin siemenelle. Ja kun katsot tuota lupausta hyvin tarkkaan, niin näette Jumalan sydämen. Voitte nähdä Jehova Elohimin mielen, että kaikessa tässä keskustelussa ja yhteydenpidossa Abrahamin kanssa se pohjautui täysin hänen suunnitelmalleen lunastaa ihmiskunta ja pyhittää heidät itselleen, erottaa heidät pois maailmasta, hänelle, hänen loistelijan kirkkaaseen valtakuntaansa. Ja saman tien ensimmäinen Mooseksen kirja luku 14, josta aloitamme tänään, jakeet 17-20. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 14, jae 17. Näette hänen tuovan tämän esille hyvin selvästi, että hän halusi, että kaikki ihmiset pyytetään ja he näkisivät Jahven loistelijan kirkkaan valtakunnan. Hän sanoi, kun hän oli paluumatkalla voitettuaan Kedor Lao merin ja ne kuninkaat, jotka olivat tämän kanssa, meni Sodoman kuningas häntä vastaan Saaven laaksoon, jota sanotaan kuninkaan laaksoksi. Tiedämme erittäin hyvin, että Abraham oli mennyt taistelemaan pelastaakseen Lootin. Tällä Kedor Laomerin kuninkaalla oli suuri alue ja paljon niin kuin pienempiä kuninkaita, jotka alistuivat hänen vallalleen, hänen auktoriteetilleen. Ja tiedämme erittäin hyvin, että oli taistelu, hyökkäys, joka tapahtui. Joten kun tämä kuningas lähti, kun Kedor Laomer lähti pois taistelemaan sitä kuningasta vastaan, joka oli hyökännyt häntä vastaan, niin ne pienemmät kuninkaat, jotka olivat alistuneet hänen hallintavallalleen, he kapinoivat. Joten kun hän palasi takaisin, hän löysi heidät kapinasta ja hän kääntyi heitä vastaan. Joten siinä prosessissa hän voitti Sodoman ja Gomorran kuninkaan ja kaikki ne muut pienemmät kuninkaat. Ja tämä on se syy, miksi Loot oli tämän Kedor Laomerin hyökkäyksen yksi kohde. Ja sen tähden Abraham valmisti ne 380 vahvaa miestä armeijaa ja hyökkäsi. Ja tästä taistelussa tuli ikoninen taistelu, symbolinen taistelu. Se hengellinen taistelu, joka löytyy siitä Jumalan lunastus- ja pelastussuunnitelmasta, paholaisen voittamisessa. Ja tästä taistelusta tulee niin kuin ennakointi tästä megataistelusta, joka tulee tapahtumaan, kun Jumala tulee lunastamaan hänen kansansa ja pyhittämään heidät hänen omaa loistelijan kirkasta valtakuntaansa varten, hänen omaa palvelustaan varten. Joten tästä syystä näet, kun Abraham palaa tuolta taistelulta, ja 18, ja Melkisedek Saalemin kuningas toi leipää ja viiniä, hän oli Jumalan korkeimman pappi, ja hän siunasi hänet sanoen, siunatkoon Abraham ja Jumala, korkein taivaan ja maan luoja. Toisin sanoen taivaan ja maan omistaja. Hän omistaa kaiken taivaan ja kaiken maan, ja kiitetty olkoon Jumala korkein, joka antoi vihollisesi sinun käsisi. Joten hän näyttää Abrahamille hyvin selvästi, että tämä taistelu, jossa olet mukana, on symbolinen taistelu, ja Herra on mukana tuossa taistelussa. Se on Herra, joka antoi vihollisesi sinun käsisi, sinun 380 vahvan miehen kanssa, ja sinä voitit sen pahan kuninkaan hänen joukkojensa kanssa. Joten tämä on hyvin symbolinen hetki Raamatussa.
kun Herra esitteli tuon taistelun, sen hengellisen taistelun, joka tapahtuisi, jossa paholainen voitettaisiin. Ja näette, kuka seisoo siellä ja julistaa sitä voittoa. Se on Melkisedekin yhtäkkinen ilmestyminen. Melkisedek on esi-inkartoitunut Kristus. Ja hän ilmestyy siellä. Ja kun hän ilmestyy siellä, hän siunaa Abrahamin. Ja hän julistaa Abrahamille, että tämä voitto, jonka olet saanut, on itse asiassa pohjimmiltaan Herran voitto. Herra itse on mukana. Ja hän sanoi, että hän toi leipää ja viiniä. Joten tämä on hyvin symbolinen hetki Raamatussa. Ja tämä oli todella suunniteltu, Herran tietoisesti suunnitelma asia, tuodakseen sanoman, hänen ihmistensä lunastussuunnitelma ja pyhityssuunnitelma hänelle itselleen, jotta hän voisi pyhittää seurakunnan, pyhittää kristin uskovan ja valmistaa valitut taivaan loisteleesta valtakuntaa varten ja erottaa heidät tämän maailman moraalisesta rappiosta. Joten Abraham antoi hänelle kymmenykset kaikesta, ja se keskustelu jatkui ja jatkui eteenpäin, jossa Herra osoitti hänen lunastussuunnitelmansa ihmiskuntaa varten. Joten näemme selvästi, että jopa aikaisemmin Abrahamin elämä pohjautuu kirjaimellisesti Jumalan lupaukseen. Ja tästä tulee tämän keskustelun pohja nimeltään pyhitys, seurakunnan pyhitys, jonka seurakunta tulisi saavuttaa tässä tänä päivänä. Ja tästä syystä minulla on tämä keskustelu teidän kanssanne. Ja tiedän, että meillä oli osittain tämä keskustelu jo maanantaina. Tämä on se, mitä Herra sanoo. Hän sanoo, että ihmiskunnan lunastaminen on tämä keskustelu, seurakunnan pyhitys. Ja se vie meidät ajassa taaksepäin niihin päiviin, kun Jumala keskustelu Abrahamin kanssa. Ja Abrahamin koko elämä perustui Jumalan lupaukseen. Jumalan lupaukseen, siihen Abrahamin siemeneen. Esimerkiksi ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 12. Jos luet jakeet 1-4, hän sanoo. Ja Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Hän lupaa siinä. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukonnat maan päällä. Tämä on hyvin voimallista. Herra puhuu jollekin, joka on melkoisen iäkäs ja heillä ei ole ollut lasta. Ja hän sanoo, että hän tulee siunaamaan häntä ja hän tulee käyttämään häntä siunaamaan kaikkia kansoja, kaikkia ihmisiä maailmassa hänen kauttaan. Joten kysymys kuuluu, että kuinka, miten? Hän tulee kysymään myöhemmin, että kuinka voit siunata minua, kun Eliasar on Damaskuksessa. Se palvelija, joka tulee perimään minut. Joten Abrahamin elämä on pohjimmiltaan lupaukseen pohjautuva, hyvin voimalliseen Herran lupaukseen. Ja tässä Herra esittelee sen lupauksen seurakunnan pyhittämisestä. Kuinka hän on suunnitellut pyhittää seurakunnan, pyhittääkseen ihmiskunnan sen lankeamuksen jälkeen. Ja näette, jakeessa 4 hän sanoo, niin Abraham lähti niin kuin Herra oli hänelle puhunut, ja Loot meni hänen kanssansa. Abraham oli Harranista lähtiessänsä 75 vuoden vanha. Näette, että tämä oli nyt se malli, esimerkki pyhityksestä ja erottautumisesta, jonka Herra tarkoitti ja toimitti hänen valituilleen. Pyhitys, erotus, erottautuminen, erotus pois kaikista tottumuksista, perheestään, isänsä talosta. Hän erottaa ja pyhittää hänet, koska hän haluaa tuoda hänet omakseen. Hän on jo luvannut hänelle pyhityksen, hän erottaa hänet palvelemaan Jumalaa, Jumalan tarkoitusperiä varten.
jotta hän on sopiva tarkoitusta varten. Ja hän erottaa täysin hänet, koska on semmoisia asioita, joita hän tulee pyytämään Abrahamia tekemään, ja Abraham ei voi tehdä niitä vanhoissa tottumuksissaan, koska hänen perheensä ehkä alkaisi vastustamaan häntä, tai hänen perheensä tai ystävänsä tai muut tuttavallisuutensa. Joten sama asia, mitä Herra tukee seurakunnassa tässä hetkessä. Hänen tarkoituksensa on erottaa seurakunta muista, jotta hän voi toimittaa missionsa tehtävänsä seurakunnassa ilman mitään vastustusta ja kapinaa, mitään filosofisia ajatuksia ja väittelyitä, missä ihmiset tulevat kertomaan omia mielipiteitään. Aivan kuten on tänä päivänä, kun ihmiset tänä päivänä vastustavat Herraa. Joten ensimmäinen Mooseksen kirja luku 12 selittää hyvin voimallisesti. Ja kun katsotte ensimmäinen Mooseksen kirja luku 14, jonka olemme jo lukeneet, kuinka Melkisedek siunaa Abrahamia, siunaten häntä ja tehdä lupauksen. Tämä on se lupaus, hän siunaa häntä. Ja hän esittelee papiston ja tulemme käymään tämän läpi suuremmalla tavalla. Ja kun katsotte ensimmäinen Mooseksen kirja luku 15, sama asia ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 15, uudestaan. Jumalan suunnitelma pyhittää teidät, jotka olette kuulolla. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 15 jakeesta yksi eteenpäin hän sanoo. Näiden tapausten jälkeen tuli Abramille näyssä tämä Herran sana. Älä pelkää, Abram. Minä olen sinun kilpesi. Sinun palkkasi on oleva sangen suuri. Mutta Abram sanoi, oi Herra, Herra, mitä sinä minulle annat? Minä lähden täällä lapsetonna ja omaisuuteni haltijaksi tulee damaskolainen mies Eliezer. Jae 3 hän sanoo, ja Abraham sanoi vielä, sinä et ole antanut minulle jälkeläistä. Katso, talossani syntynyt palvelija on minut perivä. Mutta katso, hänelle tuli tämä Herran sana, hän ei ole sinua perivä, vaan joka lähtee sinun omasta ruumiistasi. Hän on sinut perivä. Näette sen lupauksen Abrahamin elämälle. Se on täysin Jumalan lupauksen ympäröimä. Ja tuossa lupauksessa näet Jumalan tarkoituksen ja halun pyhittää ihminen, lunastaa ihmiset ja pyhittää heidät itseänsä varten, hänen loistelijan kirkasta valtakuntaansa varten. Näette sen lupauksen. Tästä syystä sanoin, että se koko keskustelu Abrahamin kanssa puhuu todella Jumalan tarkoituksesta ja halusta pyhittää ihminen, lunastaa ja pyhittää hänet ihmiskunnan Jumalan loistelijan kirkasta valtakuntaa varten ja hänen tarkoitusperiänsä varten. Uudestaan jae 4. Mutta katso, hänelle tuli tämä Herran sana. Hän ei ole sinua perivä, vaan joka lähtee sinun omasta ruumiistasi, joka on sinun lihasi ja vertasi, hän on sinut perivä. Joten hän lupasi hänelle pojan. Ja hän vei hänet ulos ja sanoi, katso taivaalle ja lue tähdet, jos ne taidat lukea. Ja hän sanoi hänelle, niin paljon on sinulla oleva jälkeläisiä. Ja Abraham uskoi Herraan, ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi, joten tämä on hyvin voimallista. Hän jo lupaa Abrahamille hänen omaa lihansa ja verta, oman pojan, kaikkien lapsettomien vuosien jälkeen. Nyt Herra lupaa hänelle pojan. Koko Abrahamin elämä perustui Jumalan lupaukseen. Ja Herran suunnitelma, alkuperäinen suunnitelma, on seurakunnan lunastus, vapautus ja pyhitys. Ja siksi meillä on tämä keskustelu tänään, koska tämä on se hetki, kun joka ikinen uskova tulisi olla pyhitetty ja täysin erotettu maailmasta, erotettu synnistä Herraa varten, erotettu hänen tarkoitustaansa varten palvelemaan häntä, sitä tarkoitusta varten, mitä varten luotu syntyi. Ja kun luet eteenpäin, se on hyvin kaunis tarina sitä lupauksesta, hän sanoo jakeessa 6. Ja Abraham uskoi Herraan ja Herra luki hänelle sen hänelle vanhurskaudeksi. Ja hän sanoi hänelle, minä olen Herra, joka toin sinut Kaldean Uurista siellä Irakin suunnalla.
antaakseni sinulle tämän maan omaksesi. Mutta hän sanoi, oi Herra, Herra, mistä minä tiedän, että saan sen omakseni? Ja hän sanoi hänelle, tuo minulle 3-vuotias hieho, 3-vuotias vuohi ja 3-vuotias oinas sekä metsäkyyhkynen ja nuori kyyhkynen. Ja hän toi nämä kaikki ja halkaisi ne ja asetti puolikkaat vastakkain. Lintuja hän ei kuitenkaan halkaissut. Niin laskeutui petolintuja ruumiiden päälle, mutta Abram karkoitti ne pois. Kun aurinko oli laskemaisillaan, valtasi raskas uni Abramin. Ja katso, kauhu ja suuri pimeys valtasi hänet. Ja Herra sanoi Abramille, niin tiedä totisesti, että sinun jälkiläisesi tulevat elämään muukalaisina maassa, joka ei ole heidän omansa, ja heidän on niitä palveleminen, ja ne sortavat heitä 400 vuotta. Mutta myös sen kansan, jota he palvelevat, minä tuomitson, ja sitten he pääsevät lähtemään, mukanaan paljon tavaraa. Jae 15. Mutta sinä saat mennä isiesi tykö rauhassa, ja sinut haudataan päästyäsi korkeaan ikään. Ja 4. polvessa sinun jälkeläisesi palaavat tänne takaisin, sillä amorilaisten syntivelka ei ole vielä täysi. Ja 17 hän sanoo, ja kun aurinko oli laskenut ja oli tullut pilkko pimeä, näkyi suitsova pätsi ja liekehtivä tuli, joka liikkui uhrikappaleiden välissä. Se suitsuova pätsi, joka savusi siellä halkaistujen eläimien välissä. Sinä päivänä se pimeys oli tullut ja se suitsuva pätsi ja liekehtivä tuli ilmestyi. Sinä päivänä Herra teki Abramin kanssa liiton sanoen, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan, Egyptin virrasta aina suureen virtaan, Eufrat virtaan saakka, keeniläiset, kenissiläiset, kadmonilaiset, heettiläiset, perissiläiset, refalaiset, amorilaiset, kanaanilaiset, girgasilaiset ja jebusilaiset. Sitten liitto on tehty. Herra ohjeistaa Abramia tässä prosessissa lunastaa seurakunta. Tässä ennakoinnissa Jumalan suunnitelmassa, jonka Jumala on asettanut lunastaakseen teidät uskovat, jotka olette kuulolla tänään. Herra pyytää Abrahamia keräämään nämä eläimet, uhrieläimet, ja halkaisemaan ne kahtia. Ja sitten jättämään siihen sen kulkureitin ja sitten se tumma paksu pilvi. Ja minä tiedän tuon pilven. Tumma peljättävä pilvi ilmestyi ja peitti hänet. Tämä on Herra itse. Ja sitten Herra puhui. Ja Herra vannoi liiton Abrahamin kanssa. Ja kun aurinko laski, niin tämä savupätsi ilmestyi. Jos oli paljon savua, suitsuova pätsi ja tulta ja liekkejä, joka liikkui sitten niiden uhrieläinten kappaleiden välissä. Ja sitten tuossa hetkessä ajassa Herra puhui hänen kanssaan. Herra puhui Abrahamille ja vannoi, että hän antaisi maan hänen jälkeläisilleen. Ja tuossa hetkessä näet, kuinka Herra valmistelee maanta. Hän valmistaa maata, jossa seurakunnan pyhitys tapahtuisi. Hän valmistaa sitä omaisuutta, sitä pyhää maata, sen kiinteistöä, jossa seurakunnan pyhä pyhitys tapahtuisi, jossa seurakunta pyhitettäisiin. Tämä on se, mitä on meneillään tässä. Hän on luvannut Abrahamille, ja nyt hän lupaa hänelle sen maan. Hän erottaa hänet kaikista tottumuksistaan, ja nyt hän lupaa hänelle sen maan. Ja siellä on semmoista omaisuusmaata, vuoria, jota Herra haluaa käyttää seurakunnan lunastuksen ja pyhityksen prosessissa. Joten Herra sallii hänen uhrata nuo eläimet toimittaen sitä liittoa, toimittaen sitä sopimusta, jotta hänen ja Abrahamin välillä olisi sopimus, liitto, koska Herra haluaa käyttää tätä omaisuusmaata. Siellä on semmoisia vuoria, joita Herra haluaa käyttää siinä pyhityksen ja lunastuksen prosessissa, seurakunnan kaikista tärkeimmässä pyhityksessä ja lunastuksessa.
teidän, jotka olette kuulolla tänä päivänä. Ja Jeremia 34 hän sanoo, Jeremia 34 ja 18, tämä on se mitä hän sanoo. Jeremia 34 ja 18 hän sanoo, ja minä annan ne miehet, jotka ovat rikkoneet minun liittoni, jotka eivät ole pitäneet sen liiton sanoja, jonka he tekivät minun edessäni, halkaisten kahtia uhri basikan ja käyden sen puolikkaiden välitse nämä miehet. Joten tämä oli se systeemi, jonka Herra asetti liitolle tehdäkseen liiton tuona aikana. Tämä on se systeemi, jota Herra käytti hänen laissaan tehdäkseen sopimuksen hänen ja ihmiskunnan välillä, että teidän täytyy uhrata eläin ja halkaista se kahtia ja sitten laittaa toisen puolikkaan tuolle puolelle, toiselle puolelle ja jättää siihen kulkureitin, jota pitkin Herra kävelisi, jossa se sopimuksen tekijä, osapuoli kävelisi. Ja jos luet toinen Mooseksen kirja luku 14, toinen Mooses 14, kun aloitamme kehittämään tätä hyvin tärkeää keskustelua seurakunnan pyhityksestä ja jatkaen tätä keskustelua, toinen Mooseksen kirja luku 14 ja 23 hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, ja egyptiläiset, kaikki Faaraon hevoset, hänen sotavaununsa ja ratsumiehensä ajoivat heitä takaa ja tulivat heidän perässänsä keskelle merta, ja 24. Kun aamuvartio tuli, katsahti Herra egyptiläisten joukkoa tulen patsaasta ja pilvestä ja saattoi hämminkiin egyptiläisten joukon. Tarkoittain se tuli, se liekki, jonka näet siinä pätsissä. Näet sen savun, joka tulee siitä pätsistä. Suuri savu ja se liekki ja se pätsi liikkui niiden kahden puolikkaan, uhripuolikkaan välillä, jotka Abraham oli halkaissut ja laittanut molemmin puolin ja tehden siihen sen käytävän. Tuo savu, joka tuli siitä pätsistä ja se liekki. Tämä on Herra, joka toimitti liittoa Abrahamin kanssa liittyen siihen maahan. Kuinka minä tiedän, että tämä maa on minun? Ja Herra lupasi, että se on sinulle ja sinun jälkeläisilläsi. Tämä pyhä maa, se maa, johon Jerusalem tulisi, ja Moorian vuori, missä Golgatan vuori kukkula tulisi olemaan. Joten tämä oli Herran lunastussuunnitelma. Katsokaa Abrahamin elämää. Se on todella keskittynyt siihen lupaukseen. Lupaukseen Abrahamin siemenestä, yhdestä siemenestä, joka tulisi, ja jonka kautta kansakunnat siunatuksi tulisivat, aivan kuten olemme lukeneet. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 12, jakeet 1-4. Tuo siunaus kansakunnille Herra itse asiassa pohjimmiltaan tarkoitti, että tuo siemen tulisi ja pyhittäisi kansakunnat ja muuttaisi heidät ja heistä tulisi Jumalan kansaa, puhdistaen heidät siitä lankeamuksesta, joka tapahtui siellä Edenin puutarhassa. Joten tämä liitto tapahtui. Ja te tiedätte myös Elian tulen, olette hyvin tuttuja sen kanssa. Se tuli on itse asiassa Herran läsnäoloa, Jumalan läsnäoloa. Se tuli, jonka näette tulevan ulos. Se palava pensas, Elian tuli, se tuli, joka tulee sieltä tulisesta pätsistä ulos, savuopasta. Joten tämä tuli, jonka näette kaikissa kokouksissa tapahtuvan ja tulevan alas. Mihin tahansa menenkin ja pidän kokousta. Tämä tuli on itse asiassa Herran läsnäoloa. Se on se kuluttavainen tuli. Elian tuli. Se on kuluttavainen tuli. Jahven läsnäolo. Joten tämä liiton tekeminen ja antaen Abrahamille oikeutuksen, sen omaisuuden, sen maa-alueen, jossa hän voisi myöhemmin toimittaa agendaansa, pyhittäen seurakunnan, se luvattu maa, ne kaksi vuorta, joita hän haluaa käyttää tässä. Moorian vuori ja Golgatan vuori. Tämä on se, kuinka Herra teki liiton tuona aikana. Täten alkaen paljastamaan sen lunastus- ja pyhityssuunnitelmansa ihmiskuntaa varten, seurakuntaa varten, teitä varten, jotka olette kuulolla. Ja vieläkin liikutte eteenpäin. Ensimmäiseen Mooseksen kirjaan lukuun 17. Te näette, että koko
Abrahamin elämä itse asiassa pohjautui siihen lupaukseen siemenestä. Se oli se lupaus kansakuntien pyhityksestä. Tämä on se siunaus Abrahamin kautta, jonka Jumala tekisi ja levittäisi koko maailmaan ja universumiin, kun hän sanoi, että minä tulen siunaamaan kansakuntia ja tulen siunaamaan kaikkia kansoja sinun kauttasi, sinun siemenisi kautta, jälkeläisitsi kautta. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 17 jakeet 1-7 hän sanoo. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 17 jakeet 1-7, tämä on se mitä hän sanoo tässä. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 17 hän sanoo, kun Abraham oli 99 vuoden vanha, ilmestyi Herra hänelle ja sanoi hänelle, minä olen Jumala kaikki valtias, vaella minun edessäni ja olen nuhteeton. Ja minä teen liittoni meidän välillemme, minun ja sinun, ja lisään sinut ylen runsaasti. Ja Abraham lankesi kasvoilleen, ja Jumala puhui hänelle sanoen, katso, tämä on minun liittoni sinun kanssasi. Sinusta tulee kansojen paljouden isä. Tämä on joku, jolla ei ole vielä lasta. Niin älköön sinua enää kutsuttako Abramiksi, vaan nimesi olkoon Abraham. Sillä minä teen sinusta kansojen paljouden isän. Hän jopa muuttaa hänen nimensä. Minä teen sinut sangen hedelmälliseksi ja annan sinusta tulla kansoja ja sinusta polveutuva kuninkaita. Ja minä teen liiton sinun kanssasi ja sinun jälkeläisesi kanssa sukupolvesta sukupolveen iankaikkisen liiton ollakseni sinun ja sinun jälkeläisesi Jumala. Hyvin voimallista uudestaan. Hän alleviivaa tässä sitä tosiasiaa, että koko Abrahamin elämä pohjautui lupaukseen, Jumalan lupaukseen, Abrahamin siemenelle. Ja tähän hän pohjautti sen lunastus- ja pyhityssuunnitelman seurakuntaa varten, sen mallin, jonka hän asetti. Sen kautta myös seurakunta pyhitettäisiin, erotettaisiin erille. Jumala ja hänen loistelijan kirkasta valtakuntaansa varten. Se syy, miksi tällä hetkellä on julistus meneillään. Tämä on se, kuinka Herra asetti hänen suunnitelmansa pyhittääkseen ihmisen, pyhittääkseen seurakunnan. Ja nyt kun menet ensimmäiseen Mooseksen kirjaan lukuun 22, hän tulee tuomaan sen esille. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 22, jälleen lupaus. Se lupaus löytyy ensimmäinen Mooseksen kirja luku 22, jakeet 16-18. Tämä on se, mitä hän sanoo. Ja 15 hän sanoo. Ja Herran enkeli huusi Abrahamille toistamiseen taivaasta ja sanoi, minä vannon itseni kauttani, sano Herra, sen tähden, että tämän teit, etkä kieltänyt minulta ainokaista poikaasi. Minä runsaasti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläistesi luvun paljoksi kuin taivaan tähdet ja hiekka, joka on meren rannalla, ja sinun jälkeläisesi valtaavat vihollistensa portit. Joten koko Abrahamin elämä pohjautui lupaukseen, Jumalan lupaukseen, Jumalan lupaukseen. Joten voimmeko nyt tarkastella ensimmäistä Mooseksen kirjaa luku 22 syvällisemmin, jotta voimme tuoda esiin Jumalan suunnitelman seurakunnan pyhittämiseksi. Kuinka Herra aikaisemmin asetti sen, kuinka pyhittäisi seurakunnan ja universumin. Hän sanoo tässä nyt ensimmäinen Mooseksen kirja luku 22 ja kestä 1. Näiden tapausten jälkeen Jumala koetteli Abrahamia ja sanoi hänelle, Abraham, hän vastasi tässä olen. Ja hän sanoi, ota Iisak, ainokainen poikasi, jota rakastat hyvin paljon, hänen nimensä on Iisak. Ja mene Moorian maahan ja uhraa hänet siellä polttouhriksi vuorella, jonka minä sinulle sanon. Jae 3. Varhain seuraavana aamuna, katsokaahan tätä nyt, Abraham tottelee uskollisesti. Voitte kuvitella, kuinka pyhitetty hänen elämänsä oli. Hän totteli uskollisesti.
Hän oli täysin erottautunut maailmasta ja täysin sopiva tarkoitusta varten, Jumalan käyttöä varten. Varhain seuraavana aamuna Abraham satuloi aasinsa ja otti mukaansa kaksi palvelijaansa sekä poikaansa Iisakin ja halottuaan polttouhripuita, hän lähti menemään siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut. Jae 4. Kolmantena päivänä Abraham nosti silmänsä ja näki sen paikan kaukaa. Silloin Abraham sanoi palvelijoilleen, jääkää tähän aasin kanssa, minä ja poika menemme tuonne rukoilemaan ja palvomaan. Ja sitten me palaamme luoksenne. Tämä on hyvin voimallinen profetia, jonka Abraham antoi palvelijoilleen. Tämän voimallisen profetian jakeessa 5. Herra käski Abrahamia menemään siihen paikkaan, jonka hän oli näyttänyt hänelle siellä vuorella, jotta hän voisi mennä uhraamaan sinne poikansa Iisakin, sen luvatun pojan, sen Abrahamin siemenen, hänet, joka luvattiin olemaan kansakuntien siunaus. Muistakaa, hänellä ei ollut lasta. Tämä oli hänen ainokainen poikansa, se luvattu poika. Unohtakaa se toinen, joka tuli vahingon seurauksena. Minä puhun nyt lupauksen pojasta. Hänestä, jonka kanssa hän nyt on. Se ainokainen poika. Se, joka on siitä suvusta, sukulinjasta. Ja hän kertoo hänelle, että mene ja uhraa hänet tuolla. Teurasta hänet siellä. Ja tätä ennen Abraham oli juuri uhranut Jumalalle, kun hän oli halkaissut ne eläimet puolikkaaksi. Ja sitten asettanut ne vastakkaisiin suuntiin. Ja sitten hän oli jättänyt siihen käytävän, jota pitkin Jumala voisi kävellä. Jotta Jumala voisi vastaanottaa hänen uhrinsa. Sen tulipätsin ja ne liekit, joka symboloi sitä, että olen vastaanottanut uhrin. Ja olen asettanut tämän liiton minun ja sinun välilläsi. Minä olen laittanut sen aluille iankaikkiseksi liitoksi. Joten Abraham oli todella hereillä ja ymmärsi sen tyyppisen uhrauksen, mitä Jumala tarkoitti. Tämä tarkoittaa, että Iisak halkaistaisiin kahtia tuolla vuorella. Mutta hän antaa tässä profetian jakeessa 5, ensimmäinen Mooseksen kirja luku 22. Silloin Abraham sanoi palvelijoilleen, jääkää tähän aasin kanssa. Minä ja poika menemme tuonne rukoilemaan ja palvomaan. Sitten me palaamme luoksenne, me kummatkin, kaksi heitä, palaamme luoksenne, me tulemme luoksenne. Miksi Abraham lupaa, että hän menisi sinne Iisakin kanssa ja uhraisi Iisakin siellä? Miksi hän lupasi, että he siltikin vieläkin tulisivat takaisin? Että hän vieläkin tulisi takaisin Iisakin kanssa. Ne kaksi tulisivat takaisin. Mitä on se, mitä Abraham on nähnyt? Miksi hän antaa tämän valtavan profetian? Ja tämä on se profetia, se kaikista voimallisin profetia, jonka kautta tuli seurakunnan lunastus. Seurakunnan pyhittäminen lepää tämän profetian päällä. Se on asetettu nyt ja lanseerattu. Se tosiasia, että hän menisi vuorelle ja uhraisi Iisakin ja tulisi vieläkin takaisin hänen kanssaan. Tämä on se, missä on se lupaus seurakunnalle, se lunastussuunnitelma, seurakunnan pyhityksen suunnitelma, malli, Kristuksen seurakunnan. Se pohjautuu tähän jakeeseen 5. Hyvin voimallinen malli, jonka Herra asetti, kun hän oli yhteydessä Abrahamin kanssa, jotta hän voisi lunastaa seurakunnan te, jotka olette kuulolle, pyhittääkseen koko ihmiskunnan. Jotta he voisivat mennä Jahven loistelijan kirkkaiseen iankaikkiseen valtakuntaan, hänen omaansa, hänen valittuunsa. Mitä Abraham on nähnyt, että Abraham voi antaa tämän kaltaisen profetian hänen palvelijoilleen? Minä menen pojan kanssa tuonne, minä tulen uhraamaan hänet, ja sitten minä palaan takaisin hänen kanssaan. Tämä tyyppi näyttää nähneen profetian.
hän on nähnyt jotakin. Ja kun luet eteenpäin, hän sanoo. Jae 6. Ja Abraham otti polttouhripuut ja sälytti ne poikansa Iisakin selkään. Itse hän otti käteensä tulen ja veitsen. Ja niin he astuivat molemmat yhdessä. Iisak puhui isällensä Abrahamille sanoen ja kysyi kysymyksen, jonka kuka tahansa teistä olisi kysynyt. Isäni, tämä vastasi, tässä olen poikani. Ja hän sanoi, katso, tässä on tuli ja halot, mutta missä on lammas polttouhriksi? Katsokaa sitä profetiaa, jonka Abraham antoi, jakeessa 8 on valtava profetia, joka todella asetti sen pohjan Jumalan ihmisten pyhitykselle, seurakunnan pyhitykselle, mennessään Jumalan loistelijan kirkkaaseen valtakuntaan. Se syy, miksi Herra julistaa Jumalan valtakunnan tulemusta nyt, on se, että on ihmisiä, jota varten pyhitys oli jo suunniteltu. Jae 8, ensimmäinen Mooseksen kirja 22 ja 8, hän sanoo, katsokaa tätä profetiaa. Abraham vastasi, Jumala tarkoittain ei kukaan toinen. Jumala itse on katsova itselleen lampaan polttouhriksi, tarkoittain, että tuo lammas polttouhriksi, se tulee olemaan Jumalan lammas, Jumalan karitsa, Jumala itse. Se tulee olemaan Jumalan itsensä karitsa, Jumalan karitsa. Ja he kummatkin, molemmat astuivat yhdessä, joten häntä ei halkaistu. Et näe missään tässä sanottavan, että jonkun lapsi katosi 3 päiväksi jossain pusikoissa ja sitten hän ei voi enää löytää lastansa. He vieläkin menivät yhdessä, molemmat yhdessä. Hän sanoi, että itse Jumala hän antoi valtavan profetian. Sen valtavan profetian, joka istuu sielusi ytimessä. Sinun pyhitetyn sielusi sisimmässä, keskiössä. Te, jotka tulette toimittamaan Jumalan pyhityksen elämissänne. Hän sanoo, että itse Herra Jehova Jahve tulee tarjoamaan sen uhrilampaan. Toisin sanoen Jumalan karitsan. Ja he menivät, astuivat vieläkin, hän sanoo. Jae 8 on klassikko, kaikista tärkein. Abraham vastasi, Jumala itse on katsova itselleen lampaan polttouhriksi, poikani. Ja he astuivat molemmat yhdessä. Jae 9. Ja kun he olivat tulleet siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin. Voitteko kuvitella, Iisak on siellä hiljaisena. Hän ei valita, hän ei väittele, hän ei ole karannut ja hävinnyt paikalta. Hän on vain siellä hiljaisena ja hiljaa. Hän sanoo tässä, ja kun he olivat tulleet siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin, latoi siihen halot, puut, sitoi poikansa Iisakin, ja pani hänet alttarille halkojen puiden päälle. Voitteko kuvitella tätä tilannetta? Iisak ei sanonut sanaakaan, ei yhtäkään sanaa, hiljaa vain. Hän ei kapinoinut, hän ei valittanut. Iisak ei ole kysynyt toista kysymystä. Hän vain kysyi yhden kysymyksen aikaisemmin. Et isä, minä näen ne polttopuut, minä näen veitsen ja tulen, mutta missä on se uhrilammas? Ja Abraham antoi hänelle profetian, että Jumala itse tulee tarjoamaan sen lampaan, on katsova itselleen lampaan uhriksi, polttouhriksi, tarkoittaen Jumalan karitsa. Nyt he ovat saapuneet ja nyt hän rakentaa alttarin. Ei ole lammasta siellä. Iisak on vieläkin hiljaa. Hän ei ole valittanut. Hän ei ole kapinoinut. Väitellyt sen jälkeen, kun alttari on rakennettu ja puut on siihen järjestelty, niin Iisak on hiljaa. Hän ei sanonut sanaakaan, hän ei suutansa avannut. Ja sitten hän sitoi hänen kätensä ja jalkansa ja asetti hänet niiden puiden päälle sen alttarin yläpuolelle. Ja Iisak ei puhu yhtään mitään. Hän ei itke. Hän ei ilmaise kauhua, pelkoa, niin kuin
kenen tahansa teistä lapset tekisivät. Hän vain katselee, luvattu lapsi, se ainokainen rakas poika, ainokainen rakas poika, se luvattu poika. Sitten hän jatkaa sanoen, ja kun he olivat tulleet siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin, latoi siihen halot, sitoi poikansa Iisakin ja pani hänet alttarille halkojen päälle. Jae 10. Ja Abraham ojensi kätensä ja tarttui veitseen teurastaakseen poikansa. Silloin Herran enkeli huusi hänelle taivaasta sanoen, Abraham, Abraham. Hän vastasi, tässä olen. Niin hän sanoi, älä satuta kättäsi poikaan, äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, kun et kieltänyt minulta ainokaista poikaasi. Tiedät, että itse Jumala puhui hänen kanssaan. Herran enkeli on tässä itse Jumala. Jae 13. Niin Abraham nosti silmänsä. Hän katsoi ylös ja huomasi takanaan oinaan, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon. Muistakaa, että hän katsoi ylöspäin. Hän ei sanonut että tässä, että hän katsoi sivulle. Hän nosti silmänsä ylöspäin ja sitten hän näki oinaan, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon, sinne pensaikkoon, niihin orjan tappuroihin siellä. Ja sitten hän sanoo, niin Abraham nosti silmänsä ja huomasi takanaan oinaan, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon. Ja Abraham meni ja otti oinaan ja uhrasi sen polttouhriksi poikansa sijasta. Ja toisessa versiossa sanoi, että hän irrotti ne köydet Iisakin jaloista ja käsistä ja toi hänet sitten alas sieltä alttarilta, poistaen hänet sieltä alttarilta. Ja hän meni ja sitoi sen oinaan ja teurasti sen oinaan, uhrasi sen polttouhriksi. Kaikki tämä tapahtuu samaan aikaan, valtavaa. Ja hän jatkaa sanoen, nyt Iisakin sijaan hän on uhrannut sen oinaan. Abraham nosti silmänsä ja katsoi ylös. Ja huomasi oinaan, joka oli sarvistaan takertunut niihin orjan tappuroihin. Ja Abraham meni, otti oinaan ja uhrasi sen polttouhriksi poikansa sijasta. Jae 14. Ja Abraham pani sen paikan nimeksi Herra näkee. Niinpä vielä tänä päivänä sanotaan vuorella, missä Herra ilmestyy. Uudestaan toinen profetia. Mutta näet, että tämä on ihmeellistä nyt. Että kun Abraham lupasi siinä profetiassa niille palvelijoille ja Iisakille, kun he kipusivat ylöspäin, hän sanoi, että itse Herra tulee tarjoamaan sen lampaan, uhrilampaan, ja sitten he tulee tänne ja hän uhraa, niin Herra uhraakin, Herra tarjoakin oinaan, ei lammasta, vaan oinaan, lampaan sijaan. Mikä on tämän sanoma tässä, siunatut ihmiset? Uudestaan. Hän sanoi, että Herra tarjoaa sen lampaan uhria varten. Mutta kiitos Herralle Jehovalle, että hän nyt tarjoaa sen, mutta hän uhraa, hän tarjoaa oinaan tällä kertaa, ei lammasta. Miksi? Näemme hyvin selvästi, siunatut ihmiset, kuinka Herra navigoi tätä keskustelua liittyen seurakunnan lunastukseen ja pyhitykseen Abrahamin kautta. Hän sanoi, että jonkin ajan päästä Jumala testasi Abrahamia. Ja hän sanoi hänelle, että Abraham, tässä minä olen. Hän vastasi. Ja sitten Jumala sanoi, ota ainokainen poikasi, sinun poikasi, sinun ainoa poikasi, ainokainen poikasi, jota rakastat. Hänen nimensä on Iisak. Ja mene sinne Moorian kaupunkiin. Ja uhraa hänet siellä polttouhrina sillä vuorella, jonka näytän sinulle. Voitte kuvitella tämän. Joten hän tulee koko matkan, mutta hän uhraa nyt oinaan. Hän sanoi Iisakille, että Herra uhraisi sen lampaan, mutta nyt Herra uhraa oinaan. Mitä Herra sanoo tässä liittyen siihen lunastukseen ja seurakunnan pyhitykseen? Ja se profetio on jakeessa 8. Siunatut ihmiset. Ja hän sanoi jakeessa 13, että se oli sarvistaan takertunut.
Abraham katsoi ylös ja siellä hän näki oinaan siellä pensaikossa niissä orjan tappuroissa kiinni sarvistaan. Nyt he ovat siellä Moorian vuorella. Miksi? Miksi Herra uhrasi sen oinaan eikä lammasta? Muistakaa se profetia, että Herra uhraisi ja tarjoisi uhrilampaan Jumalan karitsan. Tämä on hyvin syvällinen paljastus, siunatut ihmiset, jonka Jumala teki. Muistakaa, että tämä oinas on Herran. Tämä on Herran. Tämä oinas on Herran oinas. Ja lammas, se karitsa, jonka Jumala uhraa, tarjoaa myöhemmin siellä Golgatan vuorella, se on Herran. Miksi Herra uhrasi oinaan tässä? Koska Abraham lupasi, että Herra Jehova uhraisi Jumalan karitsan. Jumala itse uhraisi sen karitsan, Jumalan karitsan. Siunatut ihmiset, tämä oli ennakkoprofetia, jonka Herra antoi Kristuksesta Messiaasta, siitä pyhittäjästä ja lunastajasta seurakunnalle. Jos Herra olisi uhrannut sen lampaan tässä vaiheessa jo, siellä Moorian vuorella, sen karitsan, niin profetia olisi täyttynyt tässä jo nyt, siellä Moorian vuorella, tuona päivänä. Mutta nyt Herra uhraa sen oinaan, joka on se sama kuin se lamma, se karitsa, joka uhrattaisiin Golgatan ristillä, paitsi nyt tämä oinas on esi-inkartoitunut. Tämä on nyt se, joka symboloi sitä kontaktia, mikä Abrahamilla oli Melkisedekin kanssa. Se sama, paitsi nyt se karitsa tulee sen ruumiillistuman jälkeen, se julistus siellä Betlehemissä ja hän raivaa koko matkan tiensä sinne Golgatalle saakka, Golgatan kukkulalle, vuorelle. Tämä on nyt se, joka symboloi sitä ensimmäistä kontaktia. Tämä on se syy, miksi Melkisedek ilmestyi sen uuden liiton kanssa, leivän ja viinin, ruumiin ja veren. Se oli se esi-inkartoitunut Kristus. Hän jo sanoi Abrahamille, että katso, olen jo kiinni sarvistani siellä orjan tappuroissa. Minun vereni on jo vuodatettu sieltä maailman perustamisesta saakka. En voi paeta, minä kannan sitä murtunutta, murskattua ruumista ja viiniä verta. Minä olin ihmisten syntien tahrima. Jumalan tuomio on jo saanut minusta otteen. Johannes 3, se oinas ja se karitsa. Johannes 3:16, Jumalan karitsa. Miksi oinas, kun Abraham sanoi profetiassa, että Herra uhraa sen, Jumala tulee antamaan, tarjoamaan sen lampaan, sen karitsan. Tämä on voimallista. Abraham oli jo nähnyt profetian. Hän oli nähnyt näyn Messiasta, joka ristiin naulittaisiin Golgatan vuorella. Tästä syystä hän pystyy itse varmasti kertomaan niille työmiehille, palvelijoille, odottakaa täällä, kun minä ja poika tulemme kipuamaan tuolle vuorelle, palvomaan, ja sitten me, ei minä, vaan me tulemme takaisin. Minä tulen takaisin Iisakin kanssa. Abraham oli jo nähnyt Messiaan ristiin naulitsemisen, Jumalan karitsan. Hän oli jo nähnyt sen ristiin naulitsemisen ja Messiaan kuolemisen ja ylösnousemuksen. Messiaan ylösnousemuksen. Tästä syystä, kun menet hebrealaiskirjeeseen lukuun 11, hän sanoo, että hän oli jo tietoinen Jehovan Jumalan voimasta, mitä tulee ylösnousemukseen. Tässä on hyvin tärkeitä opetuksia, tämä on hyvin pitkä saarna tänä iltana. Mutta on prosessi, jonka läpi meidän tulee mennä. Koska näette, että Iisak kantaa sitä puuta sinne vuorelle. Ja samalla tavoin kuin Messias tulee, niin hän kantaa sitä puuta
myös sinne Kolkatan vuorelle. Iisak kantaa sitä puuta vuorelle, ja kun Messias tulee, niin hänkin kantaa sitä puuta sinne vuorelle. Täällä on ilmiselviä totuuksia, joita et voi välttää. Iisak on kuuliainen ja tottelevainen isälleen biljoona triljoona prosenttisesti. Hän ei väittele eikä kieltäydy mennä ja tulla uhratuksi. Messias totteli Isä Jumalaa täysin ja salli tulla uhratuksi. Iisak ei vastusta sitä kuoleman rangaistusta. Hän on vain yksinkertaisesti hiljaa. Hän ei yritä edes paeta. Hän tottelee isää Abrahamia täysin loppuun saakka. Ja myös Messias tottelee Isä Jumalaa loppuun saakka. Tässä on samanlaisuuksia, joita emme voi välttää. Lausuntoja. Ihmeellistä. Ja Iisak täällä, tässä tapauksessa, tässä profetiassa, jonka Abraham tuo seurakunnan pyhitykseen. Näette sen saman tapahtuvan Moorian vuorella täällä. Se oinas, ei se karitsa, koska karitsa on tulemassa. Mutta se oinas, aivan kuten Melkisedek oli esi-inkartoitunut. Se kuvastaa sitä. Ja hän tapasi hänet, kun hän tuli profetoimaan. Se oli se leipä ja viini, kuinka veri tulisi virtaamaan. Iisak kuvastaa kaikkia niitä kristittyjä, jotka uskoisivat Jeesukseen, koska nyt näet, että hänet on päästetty vapaaksi. Se olet sinä, jotka olet kuulolla ja kuuntelet minua nyt. Hänet on päästetty vapaaksi niistä kahleista köysistä. Päästetty vapaaksi ja otettu pois sieltä puiden päältä, sieltä ylhäältä alttarilta. Ja sijaiskärsijän kuolema on tapahtunut. Tämä kuvastaa sinua. Jumalan suunnitelma seurakunnan pyhitykselle ja lunastukselle. Sinun olisi tullut maata siellä ja tulla teurastetuksi kahtia, maksaen syntisi. Jumalan tuomion laki on se, että synnin palkka on kuolema. Mut nyt siihen profesiaan pohjautuen, minkä Abraham antaa tässä, hän sanoo, että itse Jumala tulee antamaan tarjoamaan sen karitsan. Ja tuossa profetiassa se oinas on annettu ja Iisak on päästetty vapaaksi ja poistettu sieltä alttarilta alas. Tämä olet sinä, joka on poistettu sieltä alttarilta. Se hinta, jonka sinun olisi tullut maksaa, niin nyt onkin sijaiskärsijä, jonka nimi on Messias. Tuohon aikaan hän ei ollut vielä tullut, mutta nyt hän on jo tullut. Hän on jo kuollut ristillä. Mutta Abraham näki tuona aikana, mitä tulisi tapahtumaan. Iisak pelastui sijaiskärsijän kuoleman kautta. Sijaisen kautta. Samalla tavoin te seurakunta, jotka kuuntelette minua. Teidät on lunastettu ja pyhitetty, pelastettu kuolemasta. Tämän sijaiskärsijän kuoleman kautta. Jeesuksen, Kristuksen, Messiaan kuoleman kautta ristillä. Jumalan karitsan, kun nyt aika koitti. Minä muistan, kun Herra vei minut taivaaseen ja hän julisti. Ja olen julistanut ja saarnannut tästä ympäri maailman. Hän teki tien siellä ja sitten yksi eräs istuimella. Ja hän sanoi, katso Melkisedek. Katso Melkisedek. Muistan, kun kävelin häntä kohden, niin hänen vaatteensa olivat erilaiset. Kun kävelin häntä kohti sen jälkeen, kun isä ilmoitti, että häntä kutsut Melkisedekiksi, hän istui siellä istuimella. Se oli valtavan suuri istuin, hyvin voimallinen. Sitten hän sanoi minulle, että mene ja kerro ihmisille. Ja sitten täällä oli eräs henkilö, joka joi. Hän sanoi, että mene ja kerro heille, että he tulevat hänen tykönsä. Ja Jumalan kirkkaus loisti siellä kävelyväylällä. Joten sanoin tuolle henkilölle, että pyydän. Herra sanoi, mene hänen luokseen. Mutta tämä mies vastasi minulle, että katso, minulla on alkoholipullo kädessä.
Ja Herra sanoi, että sano hänelle, että tulee sellaisena kuin on. Ja sitten sanoin tälle henkilölle, että mene sellaisena kuin olet. Ja muistan, kun tämä mies alkoi kävellä tuota tietä pitkin, joka näkyi silloin yöllä, niin silloin se pullo tipahti maahan. Ja hän meni koko matkan Herran tykö kohti Melkisedekiä, toisin sanoen seurakunta, kansakunnat. Sano heille, että tulevat sellaisena kuin ovat. Minä tulen vapahtamaan heidät. Ainoa, millä on merkitystä, on se, että on tahtoa. Että he tahtovat, että heillä on tahtova sydän. Iisak pelastui sijaiskärsijän kuoleman kautta. Ja nyt näette tällä vuorella, Iisak ei sano sanaakaan. Myöskään Herra Jeesus ei sano sanaakaan isälle. Hän on samaa mieltä, toisin sanoen hän ei kapinoi. Tässä keskustelussa ainokainen rakas poika, Abrahamin rakas poika. Katsokaa tätä profetiaa ja teidän lunastuksenne suunnitelmaa ja pyhityksen. Ainokainen rakas poika ja hänen nimensä on Iisak, isän poika. Katsokaa mitä tapahtui Kolkatan kukkulalla, Kolkatan vuorella. Ainokainen poika. Niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa. Hänen nimensä on Jeesus Kristus, kaikista korkeimman poika. Iisak kantaa sitä puuta sinne vuorelle. Ja Herra Jeesus kantaa sitä puuta sinne vuorelle. Jeesus uhrattiin siellä alttarilla, ristillä. Hebrealaiskirja 11. Hebrealaiset 11, siunatut ihmiset. Jakeet 17-18, hän sanoo, uskon kautta uhrasi Abraham koetukselle pantuna, Iisakin. Uhrasi ainoan poikansa, hän, joka oli lupaukset vastaanottanut. Ihmeellistä, jae 18. Ja jolle oli sanottu, Iisakista sinä saat nimellesi jälkeläisen. Sillä hän päätti, että Jumala on voimallinen kuolleistakin herättämään, ja sen vertauskuvana hän saikin hänet takaisin. Se on hyvin voimallista. Tämä on profetia roomalaiskirjasta luvusta 6, jossa sanotaan, että te kaikki, jotka olette vastaanottaneet Herran, ja jotka olette kaastetut hänen kuolemaansa, olette myös ylös nousseet hänen kanssaan. Tämä on se, joka antoi sen pohjan nyt. Se on se hengellinen kuolema. He, jotka on kaastetut hänen kanssaan hänessä, ja nyt he nousevat ylös hänen kanssaan. Ne juutalaiset ihmiset uskoivat aina sen, että Iisak kuoli, ja Jumala nosti ylös Iisakin kuolleista. He eivät yksinkertaisesti ymmärrä sitä, että tämä oli hengellinen kuolema nyt. Se oli se sijaiskärsijän kuolema. Sijainen. Ihmeellistä, siunatut ihmiset. Roomalaiskirja 6, jae 1. Roomalaiset 6, jae 1. Hän sanoo, mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se. Me, jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kaastetut Kristukseen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kaastetut? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltaman. Iisakin poistaminen tuolta puulta. Iisak kuvastaa sinua. Mitä Kristus teki? Kuinka Kristus Messias Jumalan karitsa? Katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Kun hän saapui, se ainokainen poika, joka Abrahamilla oli. Ja mitä tulee Kristus Messiaaseen? Sama asia. Ainokainen poika. Markus 1 ja 9. Markus 1 ja 9, siunatut ihmiset.
Markus 1, luen jakeesta 9. Jakeeseen 11 hän sanoo seuraavaa. Ja niinä päivinä Jeesus tuli Galilean Nasaretista, ja Johannes kastoi hänet Jordanissa, ja heti vedestä noustessaan hän näki taivasten aukeavan ja hengen niin kuin kyyhkysen laskeutuvan häneen, ja taivaista tuli ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mielistynyt. Tällä tapauksella myös ainokainen rakas poika. Abraham teki profetian, megaprofetian, Iisakille. Hänen ainokainen rakas poikansa. Jopa siellä kirkastusvuorella Herra teki saman. Sanoen, tämä on ainokainen rakas poikani, jota minä rakastan. Kuunnelkaa häntä. Jumala vain yksinkertaisesti näytti Abrahamille ja sinulle, mitä hän oli tehnyt hänen suunnitelmassaan lunastaakseen seurakunnan. Se ainokainen poika. Herra sanoi, et usko, nyt sen tapainen usko, jota Abrahamilla oli, se täydellistettäisiin taivaan valtakuntaa varten, uhrin kautta, kuoleman kautta, ylösnousemuksen kautta, jotta tekin voitte uhrata ruumiinne nyt, pyhänä uhrina Herralle, jotta voitte kuolla lihalle, kuolla synnille ja ylös nousta. On ollut jo se sijaiskärsijän kuolema. Messias kuoli ja ylös nousi ja hän on tulossa takaisin. Mutta hän pyytää, että myös teidät voidaan pyhittää ja erottaa pois synnistä. Tehdä kokonaiseksi. Ja vanhurskaaksi, koska hän on jo julistanut Messiaan tulemuksen päivän Melkisedekin mukaan. Hän sanoi, että Melkisedekin päivä tunnetaan valon päivänä. Kun Abraham on siellä Moorian vuorella, siellä on se Jumalan oinas. Iisak on siellä Jumalan oinas, joka on kiinni sarvistaan niissä orjan tappuroissa. Jumalan oinas on uhrattu, esitelty. Toinen Mooseksen kirja, luku 26, jae 14. Katsokohan tätä nyt. Toinen Mooseksen kirja, luku 26, jae 14, hän sanoo seuraavaa. Ja tee teltalle peite punaisista oinaan nahoista, ja sen päälle vielä toinen peite sireenin nahoista. Se oli se oinaan nahka, jolla tuli peittää se teltta, verenpunainen, joka symboloi veren peittoa, Jumalan karitsan veren, joka tulisi ja kuolisi Golgatan vuorella. Mutta tässä on myös se oinas, hän käyttää sitä oinasta. Ensimmäinen Mooseksen kirja, 3, jae 21. Teurastakaa se eläin ja peittäkää sillä, peittäen alastomuutensa, sillä oinaan nahalla. Oinas kuvasti sitä vanhurskasta kuningasta, joka tulisi ja johdattaisi kansaansa pois kuolemasta, kuolemattomuuteen. Johannes 17, jae 4. Miksi Herra esitteli sen oinaan siellä Moorian vuorella, kun Abraham lähestyi sitä vuorta ja asetti sinne alttarin? Johannes 17, jakeet 4-5, hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, minä olen kirkastanut sinut maan päällä. Minä olen täyttänyt sen työn, jonka sinä annoit minun tehtäväkseni. Ja nyt Isä, kirkasta sinä minut tykönäsi, sillä kirkkaudella, joka minulla oli sinun tykönäsi ennen kuin maailma olikaan. Melkisedek ilmestyy esi-inkartoituneena. Ja nyt se karitsa tulee siellä Golgatan vuorella. Ja kun hän säättää päätökseen sen työn,
Hän sanoo, ota minut takaisin. Siihen alkuperäiseen kirkkauteen, mikä minulla oli sinun kanssasi. Siihen esi-inkartoituneeseen tilaan. Sananlaskut 8, jae 23. Hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo. Ian kaikkisuudesta minä olen asetettu olemaan, alusta asti, hamasta maan ikiajoista. Hän sanoi, Johannes 8, jae 58, hän sanoi, Jeesus sanoi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, ennen kuin Abraham syntyi, olen minä ollut. Ja sama Johannes 8, ja 56 hän sanoo, Abraham, teidän isänne riemuitsi siitä, että hän oli näkevä minun päiväni, ja hän näki sen ja iloitsi. Kaikkien kristittyjen ja uskovien sukupolvet, jotka tulisivat uskomaan, ja olisivat niitä tähtiä, jotka annettiin hänelle lupauksena, olivat vieläkin tässä Iisakin kanssa tällä paikalla, ja Iisak poistetaan siltä alttarilta. Ja sitten sijaiskärsijän kuolema tapahtui. Se olit sinä. Se ennakoi, että Messias kuolisi sinun tähtesi. Roomalaiskirje 8, jae 32. Roomalaiskirje 8:32 hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssansa. Hän antoi, hän ei säästänyt omaa poikaansa, hänen suunnitelmansa, seurakunnan pyhitykseksi. Kuinka voitte unohtaa veren? Kuinka oikein voitte saarnata ilman verta ja ristiä? Kun puhutaan lunastuksesta, kun puhutaan pelastuksesta ja tämän päivän seurakunnan pyhityksestä, jotta se voi nähdä ikuisuuden, se voidaan pyhittää. Ilman pyhitystä ei kukaan mene sisälle taivaaseen. Pyhitys tarkoittaa sitä, että erotetaan pois synnistä. Erotetaan pois synnistä maailmasta, moraalisesta rappiosta. Ja hän sanoi, että voitko asettaa minut takaisin siihen alkuperäiseen kirkkauteen, mikä minulla oli sinun kanssasi. Mutta nyt hänelle on lisätty kirkkautta. Kun hänet ylös temmattiin, hän meni pilvien halki. Ja psalmit kysyi, että kuka on tämä kirkkauden kuningas? Nyt hänet tunnetaan voittoisana, messiaana. Hän on sinun pyhittäjäsi. Hän on se, joka pyhittää sinut. Sieltä Abrahamin ajoista lähtien kaikki tämä kertoi, että hän tulisi pyhittämään teidät hänen kuolemansa kautta. Joten, kun Abraham teki sen, ensimmäinen Mooseksen kirja luku 22, ja kun se lupaus annettiin, aivan kuten ne tähdet taivaalla, hän puhui vain Abrahamin jälkeläisistä yksinkertaisesti, teistä uskovista. Hän oli uskon isä. Ja tässä puhutaan siitä, kuinka asetaan pois synnistä, erotaan synnistä. Pyhä ja vanhurskas, ylhäällä taivaissa, katsokaa, tähdet ovat ylhäällä taivaalla. He, jotka menevät sisälle taivaaseen. Hebrealaiskirja 7, jae 26, hän sanoo. Sen kaltainen ylimmäinen pappi meille sopikin, pyhä, viaton, tahraton, syntisistä erotettu ja taivaita korkeammaksi tullut. Voitteko kuvitella, hänelle on nyt lisätty kirkkautta ja korotettu yli taivaiden? Ja hän sanoi, kun hän kuolee ja nousee ylös kuolleista, hän vetäisi kaikki ihmiset luokseen ylös tuonne, joten teidät täytyy pyhittää hänen verensä kautta. Teidän täytyy vastaanottaa ristin ja veren evankeliumi. Tykkäsitte siitä tai ette. Tämä on se ainoa tie,
ainoa tie pyhitykseen, ristin ja veren evankeliumi, Melkisedekin leipä ja viini, puhuen siitä, kuinka hän oli kiinni sarvistaan, kun hän tapasi Abrahamin, joka kantoi leipää ja viiniä. Katso, olen sarvistani kiinni niissä orjan tappuroissa, jotka julistettiin siinä kirouksessa, ihmisten synnissä. Hän kohtaa Abrahamin ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 14. Ja hän muistuttaa häntä, mitä tapahtui ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 3. Katso, olen jo sarvistani kiinni tässä pensaassa, orjan tappurapensaassa. Olen jumissa täällä, en voi tulla ulos. Jesaja 8. Ihmeellistä, siunatut ihmiset. Ristin evankeliumi on se, joka pyhittää seurakunnan. Menestysteologia ei pyhitä seurakuntaa. Se on ainoastaan ristin evankeliumi, joka pyhittää seurakunnan. Hän sanoo tässä, hiljainen kuten Iisak oli, siellä Moorian vuorella Abrahamin kanssa. Hän sanoi, hän oli ylenkatsottu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällensä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat, kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Jesaja 53, jakeet 3-6. Yhdessä kohtaa Getsemanessa hän sanoi, että minun sieluni on suuressa tuskassa. Hän vain kantoi kaikkien ihmisten sielujen synnit. Se synnin kipu ja tuska, jota joka ikinen ihminen pitelee, oli kaikki nyt yhdistetty ja laitettu häneen, hänen pyhimpään vanhurskaimpaan sieluunsa. Siksi hän sanoi siellä Getsemanen puutarhassa, minun sieluni on valtavan suuressa tuskassa. Minä vain kuvailen teille yksinkertaisesti sitä profetiaa, joka puhuttiin siellä Moorian vuorella. Kun ne sarvet olivat kiinni siinä orjan tappurapensaassa, se kipu, jonka hän meni läpi siellä Getsemanessa, se suuren suuri kärsimys, kuolema ja nöyryytys ja musta maalaus, herjaus ja panettelu. Tästä syystä mustamaalaajat eivät koskaan tule menemään taivaaseen. Kuka tahansa mustamaalaa parjaa ja herjaa Herraa ja hänen kahta profeettaansa, jotka ovat tulleet valmistamaan hänelle tietä. He ovat samanlaisia kuin he, jotka mustamaalasivat häntä ristillä. He eivät tule koskaan menemään sisälle. Tämä on ilmiselvä tosi asia, jonka jopa lapsikin tietää. Se leipä ja viini. Ja kun luet Johannes 17, Johanneksen evankeliumi 17, se oinas versus se lammas, Johannes 17, hän sanoo tämän, jae 4, hän sanoo, minä olen kirkastanut sinut maan päällä, minä olen täyttänyt sen työn, jonka sinä annoit minun tehtäväkseni. Ja nyt Isä, kirkasta sinä minut tykönäsi, sillä kirkkaudella, joka minulla oli sinun tykönäsi, ennen kuin maailma olikaan. Hän sanoo, minä olen Melkisedek. Minä olen Melkisedek. Hän sanoo, minä olen osa kolmiyhteistä Jumalaa. Olen sama, joka olin osa kolmiyhteistä Jumalaa, ainoastaan, että minusta tuli ihminen. Tulin tänne alas. Ja pääni sarvet juuttuivat kiinni niihin orjan tappuroihin siihen pensaaseen. Getsemanessa, kun he iskivät päätäni sillä rautaruoskalla.
kun he työnsivät sen orjan tappura kruunun päähäni. Kun ne orjan tappuran piikit pistivät. En voinut tulla ulos. En voinut tulla pois. Suuri tuska täytti minut. Psalmit 22, jae 16. Sen oinaan sarvet. Se esi-inkartoitunut Kristus, joka eli jo ennen luomakuntaa, joka oli olemassa. Se oli se profetia, mitä tulisi tapahtumaan Golgatalla. Psalmit 22 ja 16. Hän sanoo seuraavaa, jae 16. Koirien lauma saartaa minut. Minut ympäröi vihamiesten piiri. Käteni ja jalkani ovat runnellut. He lävistivät käteni ja jalkani. Ruumiini luut näkyvät kaikki. Ilkkuen he katsovat minuun. Jakavat vaatteeni keskenään ja heittävät puvustani arpaa. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Ja yksi. Minä huudan sinua avuksi, mutta sinä olet kaukana. Jumalani, minä kutsun sinua päivisin, mutta sinä et vastaa. Yöt kaikki huudan saamatta rauhaa. Ne sarvet ovat juuttuneet sinne pensaaseen ja niihin piikkeihin, orjan tappuroihin. Se profetia, järkyttävä tuska, se mitä Melkisedek kantoi. Hän sanoi, katso, olen jo kärsinyt siinä ennakkoprofetiassa. Tullakseen pyhittämään seurakunnan. Ja Abrahamin kautta kansakunnat tulisivat siunatuksi. Ja hänen siemenensä kautta kansakunnat tulisivat pyhitetyksi. Joten hän ei voinut olla lammas karitsa, kun Abraham kipusi sinne Iisakin kanssa. Tästä syystä hän tarjosi oinaan. Hän lupasi aikaisemmin ensimmäisessä Mooseksen kirjassa sen lampaan karitsan, joka tulisi. Sillä ensimmäinen Mooseksen kirja 3 oli jo luvannut Jumalan karitsan, joka tulisi ja murskaisi käärmeen pään ja vapauttamaan ihmiset, ihmisensä, kansansa, siellä Golgatan kukkulalla. Ihmeellistä. Aivan kuten Iisak, niin Jeesus tulee nyt ja hän ei vastustele kuolemaa. Hän on siellä hiljaa, hän on hiljaa. Ihmeellistä. Melkisedek, tavaten Abrahamin ja osoittain Jumalan pyhityssuunnitelman, ihmiskunnan vapautuksen ja lunastuksen ja seurakunnan pyhityksen, joka tulisi kipuamaan ylös ne portaat. Herra, siunatkoon teitä. Messias on tulossa. Pitäkää huolta, että alistutte Herran pyhitykselle, jotta teidät voidaan adoptoida lapseuteen, Jumalan perheeseen ja oikeuttaa, jotta voitte nähdä sen loistelijan kirkkaan iankaikkiseen valtakunnan, jonka olen nähnyt tulevan, ja menneen sisälle tuohon uuteen Jerusalemiin, siihen kauniiseen, kallisarvoiseen, kalliiseen, rikkaaseen kaupunkiin, kauniiseen, upeaan, loistelijaseen, kirkkaaseen, säteilevään kaupunkiin. Herra, siunatkoon teitä. Todah shalom. Todah rabbah.